Tämä on näyttämön takaisin sitä sivusta, missä säilytetään lavasteita. Joo. Ja missä tapahtuu kaikkein voimakkaammat hikoilut ja jännitykset ennen lavalle menoa, koska laulusuoritus on aina todella jännittävää kaikille laulajille. Voin sen sanoa, että se ei ole ihan tosta vaan meininkiä. Minusta olisi voinut tulla lauluja koskaan. Oli aika kimakka kyllä.